Moi ja tänään teemme sitä videota. Mulla oli saada tässä ulkona. Tuossa me menen sisään syömään. Ja täällä on tänään putosta vähän niin edelleen. Eilen tuli etä pois opinnon, että on siis mitä tykkäsit, vaikka lähtee kommentoon. Ja katoitte tuli sitä ja nyt mä laitan sinne lautalle vähän aikaa ja tehdä jotain. Taulta vähän sitä autopoisuutta. Hyvää iltaa. Sää jatkuu lauhana etelässä ja maan keskiosassa. Ja jatkossakin sateita kulkee Suomen yli pohjoiseen ja tosiaan vielä lauhaa ilmaa virtaa etelästä ja sateita tulee kaikissa olomuodoissa. Tänäänkin sateita on ollut liikkeellä ja pohjoiseen on tullut monin paikoin lisää lunta ja nyt yön aikana etelästä on leviämässä uusi sadealue niin, että huomenna aamulla etelärannikolla tulee vettä, maan keskiosassa ja idässä sataa lunta. Ja edelleen myös pohjoisessa tulee paikoin lunta. Ja suuressa osassa maata ajokeli on huono. Lämpötilat ovat lähellä nollaa. Pohjoisessa ollaan kyllä selvästi pakkasella. Kylmintä on Pohjois-Lapissa. Päivän aikana sateet liikkuvat vähän pohjoisemmaksi. Ja päivällä sitten lunta ja räntää tulee maan keskiosassa ja myös monin paikoin lännessä. Idässäkin sateet muuttuvat vetisemmiksi. Etelässä voi olla vähän aikaa poutaisempaa, mutta illalla Suomen eteläpuolelta on jälleen lähestymässä uusia sateita. Etelässä lämpötilat ovat plussan puolella, maan keskiosassa ollaan nollan vaiheilla ja pohjoisessa pysytään pakkasella. Pohjoisessa lumisateet ovat vähenemässä ja lännessä sää voi muuttua selkeämmäksi ja silloin pakkanen kiristyy. Ja tosiaan yön aikana etelästä leviää taas uusi sadealue. Maanantaina päivällä länteen, maan keskivaiheille ja Etelä-Lappiin. Etelässä ja maan keskiosassa on edelleen varsin lauhaa. Ja viikon mittaan tulee taas uusia sateita. Sää vähitellen kylmenee niin, että etelässäkin loppuviikolla lämpötilat ovat pakkasen puolella. Hyvää illan jatkoa! Niin, huomenna vaan taitille ja seuraava päivä ja eilen mä tuvasin vähän mun lumilinnan tai lumitasan tekemistä, mutta näytti tosi huonoilta ja nyt mä poistin ne ja myös tuvasin uutisia, mutta nyt mä sanon pienet turvallisuussäännöt noista lumilinnasta. Ykkössääntö on, että teet lumilinnaa, niin älä, toinen ei saa mennä sinne alle. Ja toinen ei saa ton päällä, muuten se soltuu näin. Se on hengenvaarallista silloin. Eli molemmat odottaa molemmat sisällä tai ulkona. Ja varmistetaan, että jos jutu menee sinne alle, tai jos siinä päällä. Esimerkiksi nyt vaan täällä yhtin, niin mä voin mennä ton päälle ja sen ton alla. Mä voin mennä ton alla, tonne lumilinnan alle, ja sen päällä. Se on sen takia hyvä ton lauhti. Mut mä tein sitten toppoa vähän eilen. Ja nyt mä vähän jatkan sitä. Teen aikaisemmin tehdä aina iso tehdä. Ja mennä sinne sisään tehdä niin iso, että mun tamelajalusta mahtuisi sinne. Jos ei mahu, niin mä voisin... No, katsotaan, mutta se on sen ajan murhe, että mahtuu se vai ei. Se lumilinna tulee nyt tähän. Mä sitten tahtomaan vähän tätä aulaa tätä sohjuutesta. Eli siis tätä. Tähän on satanut lunta. Tää on haudattu tänään, niin sitten... Vähän on jäänyt, sittenhän on jäänyt vähän lumi hiuttas ja... Tai vähän lunta, sitten on vedet vettä. Sitten ne on imäytynyt lumi ja vesi on semmoista sohjuu. Eli jäädytään maahan. Ja nyt on tämmöstä vähän... Sileetä, niin tää pitää saada pois, ei pidä, mutta...
näitä autoja, siellä on aika paljon. No niin, tota, mä saasin ne lumet tosta pois ja tota, niin mä esitän tota mun lomilinnaa niinku ympäriltä ja sit vielä tuota alla, tuota, sit talosta vielä. Ja vielä turvallisuussäännöt, jos mä sanoin, että mä ne säännöt jo. Jos mä sanoin ne säännöt, niin ne on, ne tulee taas täältä. Eli yksi sääntö on se, että älämet on päälle ja toinen älämet on alle. Eli ei saa mennä alle. Ja toinen menee sinne päälle. Jos on menee alle, ja sitten toinen menee päälle, se lomahtaa näin. Se on niin vaarallista. Tänä on omalla ristillä, mut joo. Nyt mä esitän ton jutun. Sit mä teen lopetuksen, niin sen jälkeen mä sanon Tavelille. Eli ton videota ajatan tän tolpeen. Mutta mennään viimein paljon. Nyt mä oon täällä ihan ysti. Ei tää tätä mun kanssa, niin mä vaan saamme. Teet tätä hommaa, niin teet silleen, että tuota alla ole, kun tää voi että mennä pieleen ja se voi, tavallaan aivan vaarallistua. Kun teet tätä, niin tuta jo alla, ja jos sä oot ite alla, niin älä mene. Tätä ei tuta päällä. Oli sieltä päällä. Sitten tämä, mihin mun jalta osu. Tää uppos. Jalta uppos. Se on iso otto. Sen saa peittyä. Tää on tentti. Mennään mun saa oma pois, niin se vähän näyttävää teille. Mitä siellä sisällä on? Mitä siellä sisällä? Mennään ja... Miten siellä ollaan? Niin? No. Näin mä vähän otan lumia. Nyt mä näytän vähän teille sisältöön. Miten se sisällä on? Ja... Miten sinne lumiin sisälle mennään? Tää ei nyt ihan syvä ole. Mutta kyllä. Mä nyt sit vaan mä näen mun päätumman näin. Sitten mennään pois silleen. Ja tää on näin. Tälleen tietä. Tälle vaan. Ja näin. Mä laitan ne tuonne, missä on toi reitä, niin sinne se voi olla. Mä satoin ja näytti siistiä.
on tämmönen auto. Mitä tuli tumma jalkaisu siihen. Eli tää on se, että nyt tumaa tän alle, niin tuota ei saa sen päälle. Toi ei paina niin paljon, että toi. Toi tämmöllä jalusta ei voi sorduttaa tätä. Niin, eli mulla ei ole ristiä tuolla. Tai jää tänne, niin tota, nähdään, mä tuotin sen tämän ajan. Se, että miten hausta on lopetuttu. No nyt mä tulen sitten sisään ja liisun vaatteet ja niin edelleen. Ja nyt mä puhun yhdestä asiasta. Mä aloitin webpointin tässä toisella yhdellä videolla, mutta siis nyt voin puhua taas. Mä aloitin siis videoita tekemään. Olis mä niinku 10-vuotias, 11-vuotias, taas toista, mä en muista. Mutta siitä asti mä olin niinku, ennen kuin mä tein videoita, niin mä olin silleen niinku teen, eli ei ollut mitään videoita tekemistä. Ja silloin kun mä aloin tekemään videoita, niin se on ollut, videoita tekeminen on vähän niinku mun elämä. Tai no ei silleen mun elämä, mutta silleen, että silloin ennen kuin mä en tehnyt videoita, niin mä olin, tiedätkö, hyvä juttu, tiedätkö, niinku tiedätkö, vaan mä. Mutta sitten kun mä aloin tätä videoa, niin sitten mut tuli nyt iltapäivän tässä video. No ei nyt ihan iltapäivä, mut silleen niin kuin välillä. Ja tota, ja kyllä tänään vaan tasvan noita tosi paljon. Ja tota, mä mietin näitä taittitilajia, että miten on jossain tilata. Mutta kyllä on hyvä, että tota, hyvä, että ootte jossain tilata. Ja se on uskomatonta, että ootte jossain tilata. Mä ihmettelen vähän, että miten te ootte jossain tilata. Tota, vähän munti puolesta sitä, että videoita tulee niin jota päivän, no, siis ei ihan jota päivää. Tää video tulee tänään, mutta muut tulee varmaan seuraava video, jos tuossa perjantaina varmaan. Niin ei tule jota päivän videoita. Niitä videoita tulee, niitä videoita siis tulee tietyn välein niin tuo, että. Mutta hyvä, että olette jäsenet tilata tänä vaan, ja niin videoita tulee jota päivän, niitä tulee välillä, ja halusin vaan tehdä semmosen ilmoitusasian teille vaan, ja tota, niin, mutta voitte vielä tilata, jos haluatte, ja tietysti taitilla, että on tilannut tänään tästä lähtien, ja mä halusin, voitte vielä tilata, ja, mutta, ei mulla mitään muuta, että voit tilata tänään, mutta me nähdään seuraavassa videossa, mitä, että esimerkiksi mä en tiedä, mutta mä aina tiitän teitä, että tuotte tilannut. Myös Instagramin puolella tulee tiitettyä. Mutta heippa! No niin, tietysti on tullut, että video tähän asti näin. Ja, tota, tää lopetus on vähän sellainen, että mä täällä mun lumilinnassa. Ja tää tulee loppuun se, että menee tänne juttuja, mutta tässä on hyvä video, että meidän lumiaiheinen video, niin pistä pelot ylöspäin tai alaspäin. Tilaa aina vai jos sitten meidän tilanne ja valataan. En ihan taittia videoita, mutta osa videoita mun tähän vielä päin juttuja. Ja tota, mä menen mun sisällä hilinä tätä video ajasta sen, että tohalta tai tolmea tai en tiedä. Se on mun tavallisella ja niin edelleen. Mutta mennään seuraavassa videossa. Pitää YouTube-video, mä en tiedä mitä video, ehkä. Tiistai oleva video. Mutta nähdään seuraavaksi, jos se olisi niin. Sois! Moi! Ja nyt me menen vielä tänne. Tätä tuolla. Tätä tuolla, no niin.